Täällä ollaan jälleen, eli Karita Live, ja ihan ihmeellistä, että nyt on maanantai, koska yleensä Karita Live on aina tiistaisin, niin nyt siis maanantai, ja hei, kuulkaa, tästä se lähtee, eli terveyssummit viikko. Ja sehän tarkoittaa sitä, että livet on joka päivä, ihan joka päivä on live, eli joka päivä mulla on täällä vieras aina sen päivän joku vieraista on täällä illan livessä, ja tänään hän on lääkäri Marjo Valonen. Ihana, kun oot täällä. Oi, niin kiva taas sun kanssa jutella. Ja ihana, kun meillä on nyt aikaa höpötellä kaikenlaisista madoista ja parasiiteista ja punkeista. Ja eikö se ole ihania aiheita? On ihania aiheita. Ja nyt on vielä ihan parhaalta, kun saadaan sitten meidän jengi mukaan, kun ne vaan kerkeä tulee. Meillähän on ollut melkoinen päivä, että montako haastattelua tänäänkin jo oli. Kun ihmiset katsoo niitä haastatteluja, niin siinä ei tarvitse paljon muuta tehdä. Et ei tarvitse miettiä, että mitä tekee, kun katsoo niin tämän päivän Terveyssummitin haastattelut. Niitä on paljon. Ja yhteensähän meillä on nyt Terveyssummit viikolla ihan ennätysmäärä haastatteluja. Että oliko se 52 vai 51? Mun mielestä 52 haastattelua yhteensä. Joo, ja mäkin saanut jo kommentteja, että siellä on niin paljon hyviä aiheita ja tämmöistä, että kyllä kannattaa katsoa, viettää päivää siinä, ja vaikka välillä tekisi jotain, joutuisi tekemään vähän vaikka töitäkin, niin voisi sivussa kuunnella. Niin, no, ja se on just joku ääni tavallaan riittää, että voi lähteä vaikka lenkillä ja laittaa vaan kuulokkeen korviin ja kuunnella sitten matkalla. Ja huikeeta, kun saadaan tänne pikkuhiljaa sitten jengiäkin mukaan. Eli tosiaan Marjo Valonen, lääkäri, ja puhutaan ennen kaikkea niin parasiiteista. Mutta mehän puhuttiin viimeiskin, tai nyt siinä haastattelussa tämän päivän haastiksessa, niin paljon sitten näistä muista pienistä ötkeisistä myöskin. Eli nyt voi tosiaankin kysyä ihan mitä vaan ja mitkä asiat askarruttaa siellä teidän perheessä. Niin antakaa tulla kysymyksiä, niin niihin sitten vastaillaan Marjon kanssa, mitä täällä keretään. Ja huikeeta, kun tulee taas ympäri Suomea tänne porukkaa paljon linjoille. Joo, ja tänään puhutaan tietenkin niin Rovaniemen, hyvä Rovaniemen myöten. Ja pidetään tietenkin myös arvontaa tuossa tunnin lopussa, niin sä voit Marjo kertoa, että mitä arvotaan? Ajattelin, että se tämmöinen, mikä nimeksi annettiin reissupaketti, eli kun ajateltiin reissulle hyvä suoja, parasiitteja ja myös viruksia kohtaan, mutta tosiaan, niin kuin sitten puhutaan siinä esityksessäkin, niin miksi ei ihminen, ihan niin kuin me lemmikkieläimille annetaan matokuurit, niin voisi olla hyvä kerran tai kaksi vuodessa ottaa sitten ihminenkin siitä kuurin itselleen. Niin toi on kyllä tosi hyvä vertaus, kun me annetaan siis koirille ja kissoille aina matokuuri, mutta me ei tehdä sitä niin kuin itse. Et se on ihan hyvä, ja nimenomaan käyttää niitä luonnollisia yrttejä. No luonnollisia. Mulla on täällä yksi matokuurilainen esimerkki, aina tämä Pimu osallistuu näihin kaikkiin. Niin Pimukin, kun tarvii sen kuurinsa, niin hänelle tulee hirveän huono olo. Hän oksentelee ja tärisee, jos antaa niitä apteekkilääkkeitä. Joten hänkin on sillä ihan tuolla reissukuurilla sitten. Toki ihan pikkuruisia annoksia, kun hän on niin pieni, mutta tosiaan nämä käy sitten lemmikkieläimille myös. Ihan mahtavaa. Ja niin tärkeää, että nimenomaan on se luonnollinen vaihtoehto myöskin. Ja näistä kaikesta niin kuin puhutaan. Täällä on toinenkin vielä Rovaniemeltä, Sirkka. Ihan mahtavaa. Meillä on täällä noita pohjoisen ihmisiä myös. Ja laittakaa hei paljon kysymyksiä. Eli tosiaan tämän tunnin lopussa sitten arvotaan reissupaketti. Puhutaan siitä vielä tämän tunnin aikana, että mitä kaikkea se sisältää ja miksi ja minne ja miten käytetään. Niin kaikki tieto toivottavasti tulee nytten sitten tämän tunnin aikana. Mutta laittakaa myös hei viestiä, ootteko kerennyt katsomaan kaikki haastattelut vai ootteko kerennyt katsomaan jotain ja ootteko kerennyt katsomaan Marjo Valosen haastattelu, niin laittakaa myöskin vinkkiä ja kommenttia. Ulpu laittaa, että mahtavaa settiä ollut tämä päivä. Hyvä. Ja kiva, sieltä tuleekin järvisyyhystä kysymystä ja tämmöistä. Ja tosiaan niin kuin tämä parasiitit, me monesti ajatellaan, että ne on tämä
suolistoon tulee ja sitten on ripulia ja kauheata. Mutta tosiaan parasiitteja hyppii meidän iholla ja hiuksissa, karvotuksissa, niitä on veressä ja niitä on siellä suolistossa ja kudoksissa muuallakin. Että tavallaan se parasiittiryhmä on hirveän laaja, että on niitä meidän sisällä olevia, mutta sitten tässä päälläkin poikkelehtiviä. Tosi ihana. Se on se yleisnimitys, se ökkömönkiäinen. Se kattaa hyvin tämän ryhmän. Ja siis onhan tämä niinku tavallaan niin ällöttävä aihe. Siis, tiedätkö, tai asia, kun ajattelee, että itsessä menee jotain tuommoisia, voi mennä jotain mönkiöitä, niin hitsi. Joo, siis mä oon vielä, kun mä oon etsiskellyt niiden kuvia, kun mä oon pitänyt sitten ammattilaisille näitä parasiittiluentoja, niin se on sitä oikein, kun oikein niitä katsoo sitten, että esimerkiksi lapamatoja näkee sen pään, jos sitä nyt voi pääksi kutsua. Se, millä siinä on itse asiassa imukupit, joilla se tarttuu sitten meidän suolistoseinämään kiinni, niin se ei ole mikään kiva kuva. Mutta näistä on tosi tärkeä puhua, koska meillä kuitenkin niitä monesti kehossa on. Ja sitten niin kuin puhuttiin sunkaan siinä haastattelussa, niin nämä tyypit on aika sitkeitä. Että näitä ei saa ihan heti tavallaan niin kuin pois, kun me puhuttiin vaikka syyhypunkeista. Niin se voi olla pitkä, pitkä prosessi koko perheessä. Sehän se, ja siinä tietää kyllä todella nämä vanhemmuuden ilot sitten, kun sä valvot siellä kutisevan tai kärsivän lapsen useammankin kanssa. Siis sehän oikeasti se häiritsee unta ja sitten sä joudut menee silti töihin ja hoitaa lapset ja hoitaa kaikkea. Siinä oikeasti voi olla vanhemmat aika epätoivoisia sitten, kun se tilanne ei tahdo lähteä. Ja näissähän on sama niin kuin monessa muussa, että tämä lääkeresistenssi kasvaa. Että ne ei tehoa. Ja sitten tämä viime vuosina, me oltiin totuttu, että kaikki lääkkeet riittää aina. Ja nykyään alkaa tulla tämä, että lääkkeet onkin, joku lääke onkin loppu, sitä ei saa. Että se on ehkä osa onkaan se, että Suomi on pieni maa, me ollaan siellä ehkä pahnan pohjimmaisena saamassa sitten joitain lääkkeitä. Että ne vie ennemmin sitten isoihin maihin, jos on niin kuin niukkuutta sitten varastoissa. Hei, lähdetään ottaa kysymyksiä, niin kerätään näitä menee mahdollisimman paljon läpi. Niin Satu laittaa, että kiinnostaa eniten yrttien määrät, että miten paljon pitää ottaa, ja nimenomaan puhutaan niin kuin semmoista yleisestä parasiittien poistosta. Että jos just vähän niin kuin puhuttiin sen matokuurista, niin miten paljon ja koska näitä nyt kannattaa sitten ottaa? Joo, mähän käytän aina niin kuin yhdistelmää yrttiä. Vaikka toki yhdessäkin yrtissä, jos ajatellaan semmoinen oikein klassinen, upea parasiittiyrtti, Artemisia annua, niin siinä on itse asiassa useampi yhdiste jo siinä yhdessä yrtissä, jotka tutkimusten mukaan sit tappaa parasiitteja. Mutta sillekin on alkanut tulla, kun siitä tehtiin sitten reseptilääke, eli eristettiin yksi osa siitä yrtistä, ja siitä tehtiin reseptilääke, Artemisiiniin, niin sille on alkanut tulla resistenssiä. Eli tämä on nyt se esimerkki siitä, että mikä on se ongelma, kun me ihmiset mennään sinne sorkkimaan, ja me eristetään vaan se joku yksi juttu, sitä syötetään miljoonille ihmisille, niin me saadaan vähitellen resistenssiä aikaiseksi. Niin sen takia mä haluan pelata aivan varman päälle, että me käytetään useampaa yrttiä, pienennetään resistenssiä. Toisaalta me saadaan myös lisätehoa, koska monesti ne yrtit vahvistaa toisiaan. Niin mä pitäisin miniminä semmoista kolmen yrtin yhdistelmää. Sen takia monesti nuo paketit, mitä mä suunnittelen, niin siinä on se vähintään se kolme. Ja sitten voi vaikeimmissa tapauksissa pistää lisää, mutta esimerkiksi just tämä reissupaketti, niin mä oon valinnut se Artemisia annuan siihen, koska se on niin upea ja laajatehoinen. Ja sitten siinä on toi Cat's Claw. Sehän on mieletön yrtti, se kasvaa tuolla Amazonin viidakoissa. Ja sitä ne paikalliset intiaanit käyttänyt ravintona. Eli kun se on semmoinen köynnösliani, niin on nestettä sisällä, niin he ottaa sen poikkaseen ja siitä juo.
Ja hän saa ihan mahtavasti yhdisteitä siinä, mitkä auttaa heitä selviämään siellä viidakossa sitten kaikkien pöpöjen keskellä. Niin se on siinä toisena. Ja sitten kolmantena on fenkoli. Ja se on siellä nimenomaan sitten niitä munivia parasiitteja varten, koska se on näitä harvoja yrttejä, jotka kykenee tuhoamaan munia. Tämä on se kolmen yhdistelmä, joka olisi sekä siinä reissulle hyvä, että semmoisena vuosikuurina hyvä. Mahtavaa. Ja näitähän nyt, kun moni on kysynyt just, että mistä näitä yrttejä saa, niin näitä nyt saa ainakin hyvinvoinnin.fi, eli hyvinvoinnin tavaratalossa, ja siellä on valmiiksi, eikö niin, nämä yrttipaketit? Sieltä löytyy nämä paketit nyt, mitä mäkin olen nyt sitten siinä Terveyssummitin luennossa puhunut, että siinä oli se reissupaketti, sitten oli kihomaton kihopaketti ja sitten syyhypunkkin syyhypaketti. Ja nyt kun oli siitä järvisyyhystä, niin se oikeastaan on vähän kuuluu samaan ryhmään kuin syyhypunkki ja monet nämä punkkiötökät, niin se sama voisi käydä siihen. Ihan tosi hyvä. Mä ajattelin, kun laitatte vinkkiä tai viestejä, että on paljon katsottu haastatteluita. Hyvä. Onko joku katsonut jo kaikki? Sainko laittaa, että on ehtinyt katsoa kaikki? Voi hyvää päivää. Ihan mahtava juttu. Ahkeroinut oikein. Hyvä. Ja sitten Jenina laittaa, että kiinnostava on, että lääkärit sanovat, että esim. Plastokystis ei haittaa. Eli lapselta ei ole saatu sitä pois. Me nähdään sitä paljon. Eli koska mehän käytetään, mä yleensä tykkään plastokystistä etsiä tämmöisellä vasta-ainetestillä, niin sitä löytyy aika usein. Ja sitten myös semmoisella DNA-PCR-testillä. Sitä löytyy. Kyllä mä näen, että usein sillä on ollut yhteys ongelmiin, oireisiin. On voinut olla vatsaoireita, voinut olla yleissairauden tunnetta ja väsymystä. Ja mä taisin siinä Summit-haastattelussa puhua esimerkiksi tapauksesta, missä oli, niin kuin tuntui, että sillä oli yhteys kilpirauhasen vajaatoimintaan. Että kun häädettiin se plastokystis, niin kilpirauhanen alkoikin toimia. Käänteinen RT häviskin ja sitten TSH, tämä kilpirauhasen se perusarvo, niin nousikin hyvälle tasolle. Että mä tiedän, että tässä on tosiaan eri oppikuntia. Mä sanoisin käytännön työn kannalta, että mä oon kyllä nähnyt, että se tekee ongelmia ja mä kyllä häädän sitä, jos mä sen löydän. Ja kun puhuit just tuosta niin kuin väsymyksestä, niin tosi paljon varmaan voi olla sellaisia oireita, että mitä me ikään kuin osata yhdistää. Niin mitä muita oireita kuin tämä väsymys, niin mitä muita oireita meillä voi tulla, jos meillä on erilaisia nyt näitä syyhyjä ja parasiitteja näitä, niin mitä ne aiheuttaa? Joo, siis semmoisia varmaan mitä yleisimpiä näkyy, niin on just toi väsymys. Mikähän, siis sehän on todellinen haaste lääkärille, koska se on niin tuhoton määrä syitä, mikä on. Ja monesti sitten joutuu niistä muista mukana olevista oireista päättelemään, että mistähän suunnasta mä lähden sitä syyllistä etsiä. Mutta hyvin usein sitten katsotaan suolistoa ja parasiitteja. Eli se väsymys on yksi. Sitten voi olla, että on jatkuvasti esimerkiksi hemoglobiini matala tai B12-vitamiini veressä matala ja ei niin kuin löydetä siihen semmoista syytä. Ja näähän sitten, että semmoiset parasiitit, jotka on oikein semmoisia hankalia hoitaa, jotka esimerkiksi elää veressä, niin kuin babesia tai malaria, niin nehän voi tehdä semmoista niin kuin jatkuvaa sairauden tunnetta, flunssan tunnetta, kuumeilua. Klassinen malariahan tekee korkean kuumeen, joka sitten laskee ja nousee ja laskee. Me nähdään semmoista babesiassa esimerkiksi semmoista, just, että on semmoista lämmön tunnetta tai lievää lämmön nousua. Sitten hei, Ullo kysyy, että mitkä tehoaa giardiaan ja dienta moeba fragilis alkueläimeen. Tiedätkö sä nää? Joo,
Joo, eli ne on, ja niitähän aika usein kanssa löytyy. Niin, mulla on niihin jokaiseen semmoinen eri kuuri. Niistä on osa ihan vaan tuolla meidän klinikalla käytössä. Eli siellä saattaa olla, kuitenkin mä yhdistelen, siellä voi olla kanelia ja cat's clawta ja näitä. Mä vähän niitä vaihtelen, että esimerkiksi giardielle on vähän eri kuin dientameeballe. Koska mä oon tosiaan mennyt niitä tutkimuksia läpi, niin joskus on kauhean tuuri ja löytänyt oikein, nimenomaan tähän ötökkään on tuo yrtti tutkimuksissakin tehonnut. Toihan on jännä muuten, mikä kertoo itse asiassa siitä, kuin huonosti me tunnetaan nämä parasiitit, niin myös tämä niiden luokittelu vaihtuu. Että yksi luokka on parasiiteista on ameboja. Ja alun perin dientamebaa luultiin amebaksi, ja siitä tuli sen nimi. Ja sitten myöhemmin onkin katsottu, että ei tämä olekaan ameba, ja se onkin heitetty toiseen ryhmään. Eli tämä kertoo siitä tosiaan, että kuinka sekin luokitus, mikä meillä nyt on, niin 10 vuoden päästä on varmasti muuttunut. Sitten hyvä kysymys, Riitta kysyy, että voiko helikobakteerin häätä yrteillä ja voiko myös herpeksen hoitaa? Hyvä kysymys. Joo, todella hyviä kysymyksiä. Kyllä, me ollaan, heliko on vaativa, eli siihen me käytetään, oliko se 5-6 yrttiä, jota niin kuin, mennään aika isolla. Sehän, jos niin kuin antibiooteillakin hoidetaan, niin nehän on useita antibiootteja isolla annoksia. Se on rankka kuuri. Et ehdottomasti helpommalla pääsee sillä yrttikuurilla, mutta tosiaan siihen laitetaan monta yrttiä siihen helikoon. Ja mikä se oli se toinen? Aha, niin. Herpekseen on paljon hyviä yrttejä. Ja kannattaa itse asiassa kuunnella huomista Sanna Peiposen. Hän puhuu siellä nimenomaan näistä antiviraali- eli viruksiin tehoavista yrteistä. Että voisi sanoa, että yksi esimerkiksi herpekseen, mitä olivilehti uute, siitä Sanna puhuu myös huomenna, niin se on esimerkiksi niitä hyviä. Ja niitähän näissä on hyvä, just kun on uutteita, niin sä voit ottaa sun kautta ja sit sä voit laittaa sitä siihen rakkulaan ihan paikan päälle. Sitten Arja kysyy, että voiko näistä kuureista olla jotain haittaa? Mehän ollaan, niin kuin, nämä mistä mä puhun, niin mä oon pyrkinyt valitsemaan hyvin turvallisia yrttejä, joita on pitkään käytetty, jotka saattaa olla esimerkiksi niin kuin fenkoli, on ihan, sitä voi syödäkin, se on yksi ruoka-aine. Että hyvin turvallisia pyritään ottaa. Kyllä niissäkin, jos sä niin kuin rupeat hirvittäviä annoksia ottaa, niin kaikestahan voi olla vahinkoja. Ja sanotaan, että jos sulla on paljon omia lääkityksiä jo muuten päällä, niin silloin kannattaa aina niin kuin tämmöisen yrttiä tuntevan lääkärin tai terapeutin kanssa keskustella, koska siinä täytyy aina harkita, että voiko siihen laittaa. Et varsinkin tuommoinen, jos on verenohennuslääkitys, niin monethan näistä yrteistä ohentaa verta, mikä on sinällään hyvä asia. Siis mehän halutaan sitä, että veri olisi, ei paakkuuntuisi niin eikä tulisi niitä kalkkeumia, eli se on hyvä vaikutus. Mutta silloin tietenkin, kun sulla on verenohennuslääkitys, niin sä et halua, kun se lääkitys jo ohentaa, niin sä et halua sitten siihen ottaa riskejä. Se on ehkä semmoinen, että joillakin yrteillä esimerkiksi voi olla maksaa haitallista vaikutusta, mutta tässäkin esimerkiksi sen takia, kun mä tuossa kuureissa saattaa olla kaneli, niin se on nimenomaan Ceylonin kaneli. Nimittäin se Ceylonin kaneli, paitsi että se on tehokkaampi kuin tavallinen kaneli, niin siinä on huomattavasti vähemmän semmoista ainetta kuin kumariini. Ja koska se kumariini on sellainen, että sillä on maksaa riskejä. Niin tavallista kanelia ei kannattaisi lähteä sitten isoja määriä tosiaan käyttämään, että Ceylonin kaneli on niin kuin se turvallinen. Hyvä.
Sitten hei, kysytään bioresonanssihoidoista. Mitä mieltä olet siitä? No niitä on ja ihan hyviä niin kuin, kokemuksia. En tiedä sinällään niin kuin parasiittien kanssa. Muissa tilanteissa bioresonanssi, me ollaan käytetty sitä enimmäkseen niin kuin tämmöiseen detox-tarkoitukseen, että tehty tämmöinen bioresonanssilaitteen avulla detox-pullo, josta on sitten annettu tämmöistä hoitoa, mutta et sanotaan niin kuin tämmöisiä parasiittien häädössä. Mulle ei ole osunut tullut, mulla on tullut niin kuin asiakkaita, että he on ollut niissä hoidoissa, niin on siinä edelleen sitten täytynyt yrteillä kyllä puuttua tilanteeseen. Mutta en niin kuin näe mitään estettä niille hoidoille. Täällä sitten tulee kommentti, että tieto lisää tuskaa. Ei todellakin. Kyllä. Minä ruvetaan oikein miettimään näitä kaikkia örkkejä, mitä on olemassa, niin kyllähän se vähän niin kuin, kyllähän se lisää tuskaa, mutta sitten jotenkin myöskin helpottavaa se, että näihin voi saada apua. Ja näihin oikeasti on myös luonnollisia versioita, ettei aina tarvitse välttämättä mennä niin kuin niihin koviin lääkkeisiin. Joo. Ja just semmoinen periaate on se, että me eletään tässä ja me ollaan joka tapauksessa hirvittävä määrä viruksia, bakteereja, parasiitteja, ties mitä. Me kaikki eletään täällä pallolla yhdessä ja itse asiassa elämää ei olisi ilman bakteereja, viruksia ja parasiitteja. Eli me ei edes voida toivoa maailmaa ilman niitä, koska sitten ei olisi meitäkään. Niin just oikeastaan se mun mielestä se, miten mä tähän suhtaudun, tähän kammottavaan todellisuuteen, että ei voi steriloida itseään ja ympäristöään, niin on se, että huolehtii siitä oman elimistön terveydestä ja etenkin just siitä, että se oma vastustuskyky, omat puolustussulut on kunnossa. Ja siinä tulee taas tämä yrttien hienous, koska ne yrtit, ei pelkästään, että ne monesti niissä on niitä yhdisteitä, jotka tappaa näitä ökkämönkiäisiä, niin niissä on myös yhdisteitä, jotka boostaa meidän puolustussoluja ja auttaa niitä olemaan tehokkaampia. Että se on niin kuin jännä, välillä sitä niin kuin tulee sitä, että no kuinka ihmeessä nyt voi sellaista tehdä. Mutta jos sitä miettii, niin sehän on ihan järkeen käypää, että ne voi tehdä, koska niittenhän on täytynyt kaikkien kasvien kehittää keinoja, millä selvitä siellä virusten ja bakteerien ja parasiittien seassa. Et koska samalla lailla ne koko ajan yrittää niitä kasveja nujertaa samalla lailla, kun on meidän kimpussa, niin ne kasvit on, nehän on huomattavasti vanhempia kuin me ihmiset, eli niillä on ollut satoja miljoonia vuosia aikaa kehittää näitä yhdisteitä, millä ne selviää. Niin nyt syömällä, juomalla, ottamalla uutteita kuivattuna, niin me pystytään sitten tavallaan hyötymään niistä näistä kasvien tekemästä satojen miljoonien työstä. Just niin. Sari laittaa viestiä, että eläkeläisellä on aikaa katsoa nämä kaikki vaikka kahteen kertaan. Ihan mahtavaa. Ja sitten hei, kysytään näistä koirista, kun puhuttiin, että mitä yrttejä, jos ajattelet just sitä matokuuria, vaikka just koirille, pienille koirille, niin mitä meidän pitää antaa? No, noi on itse asiassa ihan toi, mikä se reissupaketti. Niin nämä on hyviä koirillekin, se Artemisia, Cat's Claw. Ja se venkoli, että ei ole estettä niiden käyttämiseen, että isolle koiralle puolet tai neljäsosa siitä ihmisen annoksesta ja niin kuin tämä mun pieni alle 3-kiloinen, niin hänelle laittaa vaan yhden tipan kutakin yrttiä. Voi antaa pari kertaa päivässä, mä laitan siihen ruokaan tai sitten tuonne juomaan. Niin, ihan kauniisti menee. Ja samalla lailla niille voi antaa probiootteja niin kuin ihmisillekin. Ja sillä lailla, että ihan samalla lailla pystyy hoitaa. Samahan mä annan tämmöistä ennaltaehkäisevää hoitoa. Tällä mun pimulla on ollut rintarauhasen syöpä leikattu.
niin hän on yrttikuurilla. Esimerkiksi tämä kurkumin, joka on nyt näissä syyhypaketissa esimerkiksi, niin siihen syyhypunkkiin vasten, niin sillähän on paljon myös syöpää estäviä vaikutuksia. Niin tällä lailla mä sitten pyrin pitämään näitä mun pieniä koiria mahdollisimman pitkään mun ilona. Hyvä vinkki. Sitten Eija laittaa, että parasiitteja just, että tulee vedestä ja puhdistamattomista kasviksista, että onko niitä edes mahdollista hävittää kokonaan? Ei ole. Se oli helppo nopea vastata, koska ei me täysin. Kyllähän me sillä, että me pestään ja niin kun, jos me epäillään, että tämä on semmoisesta paikasta, että voisi niitä parasiitteja siellä olla, niin kuumentaminen ja muuta tappaa monia niistä. Mutta on olemassa tiettyjä, jotka ei kuumentamalla, ei pakastamalla, ei millään välttämättä täysin kuole. Niin siihen se taas se korostuu, se oman vastustuskyvyn. Kyllä. Että kyllä se oma immuniteetti on vaan niin tärkeä, ja myös sitä me voidaan hoitaa näillä yrteillä. Että me voidaan mahdollisimman hyvin, että me ollaan mahdollisimman vahvoja, että ei tulisi mitään. Joo. Ja ne on ne samat, jotka tavallaan sit pitää sitä puolustuskykyä, niin itse asiassa ne puolustussoluthan tuhoo niitä syöpäsoluja. Niiden tehtävä on tuhota niitä ja toisaalta korjata vanhenemisen vaikutuksia. Samalla saat kuulee sitten tämmöiset, että anti-aging ja muut vaikutukset sitten niistä. Ihan oikeeta. Sitten Linda kysyy konkreettisia määriä yrteille, että onko siitä jo puhuttu. Niin ei ole varmaan puhuttu, mutta eikö niissä ole sitten niissä tippapulloissa ole aina ne määrät, että paljonko? Niissä tippapulloissa on määrät. Suurin osa on semmoinen 20 tippaa kolmesti. Silloin, jos sä oikeasti hoidat, niin kolmesti päivässä. Tämmöisen ennaltoehkäisynä voi riittää kahdesti päivässä tai kerran päivässä, mutta yleensä se 20 tippaa. Että me ollaan pyritty etsiä semmoisia uuttovahvuuksia, että se 20 tippaa on semmoinen aika helppo muistaa. Mutta jos on täysin uutta sulle yrttien ja yrttiuutteiden käyttö, niin on aina viisasta aloittaa pienellä annoksella, että ottaa vaikka vain paria tippaa. Jos sulla sattuukin olemaan siellä elimistössä jotain enemmän, niin monelle on varmaan tuttu tämä käsite, tämä Herxheimer-reaktio. Eli sitten kun me lähdetään sieltä oikeasti tappamaan jotain, niin sitten voi tulla se vastareaktio, ne jostain ihmeen syystä nökkämönkin ja sitten ei tykkää, kun niitä vastaan hyökätään, niin ne saattaa erittää niin kuin toksiineja sun elimistöön ja se tekee sulle semmoisen niin kuin huonon olon. Voi tulla niin kuin sairasta oloa, kuumeiluoloa, mitä tahansa. Sehän menee sitten ohi, kun sä pidät taukoa ja juot vettä ja teet niin kuin detox-tukitoimia. Että se menee ohi ja sitten sä voit aloittaa vielä pienemmällä annoksella sitten uudestaan. Mutta et sen takia, että jos se on uutta sulle, niin aloita varoen. Hiljaa hyvä tulee. Hiljaa hyvä tulee. Hei, Elena kysyy, hyvä kysymys, että kuinka tarkkoja on julkisella puolella tehdyt parasiittikokeet? Ja niin kuin mitä kannattaisi tutkia? Joo, eli niissä julkisella puolella yleensä käytetään sitä vanhaa mikroskopointia, eli otetaan se kakkanäyte ja sieltä sitten mikroskoopilla etsitään. Ja se, että löytyykö sieltä jotain, riippuu hirvittävästi siitä sen tutkijan kokemuksesta ja niin kuin, kuinka hyvä hän on löytämään. Ja niitä joitain on todella vaikea niin kuin silmällä löytää ja erottaa. Eli se tulokset, niin kuin se luotettavuus vaihtelee sen mukaan hirvittävästi. Sen takia mä en itse enää niitä mikroskopointitestejä käytä. Sitten tietenkin siellä julkisella puolella, koska he ei pidä plastokystistä esimerkiksi niin kuin merkittävänä, niin he ei välttämättä edes etsi eikä ilmoita sitä. Niin siinä on sitten se ongelma.
Ja kerro vielä, eli sähän työskentelet Astris-klinikalle, joka sijaitsee siis Helsingin siellä ytimessä, niin miten teillä, kun tulee teidän vastaanotolle, niin mitkä ne tutkimukset on, jos epäillään ihan mitä vaan parasiittia? No siinä me niin kuin silloin keskustellaan, sanotaan, että jos on just tämmöinen, joka asuu siellä suolistossa, niin meillä on ne vaihtoehdot, että halutessa voidaan ottaa se mikroskooppitutkimus, mutta tosiaan niin kuin mä sanoin, mä enemmän tykkään vasta-ainetutkimuksista, koska siinä löytyy herkemmin. Ja sitten on vielä se PCR. Se on uusi juttu, eli sitä mä kyllä koska se on niin laaja näitä vasta-ainetestejä olemassa vaan kourallisesta näitä parasiitteja, mutta sitä PCR-testiä, missä katsotaan ihan niiden DNAta sieltä ulosteesta, niin se on paljon laajempi valikoima. Lisäksi meillä on semmoinen saksalainen erikoislaboratorio, joka tekee esimerkiksi näitä borrelia-testejä, niin heillä on alkanut tulla myös parasiittitestejä. Sieltä vähän, se on tavallaan siitä, että jos ei ole yhtä aavistustakaan, että mistä on kyse, niin silloin täytyy ottaa vähän semmoisella laajemmalla haravalla. Jos joku ihminen tietää, että tämä on se, mitä mä erityisesti epäilen, tai tämä on joskus löytynyt ja mä haluaisin tietää, että onko se hävinnyt, niin silloinhan me voidaan tehdä ihan täsmätesti. Mm-hmm. Et sen perusteella. Sitten nämä veressä asustavat, niin kuin tämä pavesia nämä, niin ne on sitten veritestejä ja ne yleensä otetaan sieltä saksalaisesta laboratoriosta, joka on erikoistunut niihin. Mm-hmm. Ja hyvä, kun mainitsit tuon borrelia-bakteerin, niin kerro vielä nopeasti siitä, koska se on myöskin sellainen aika kinkkinen hoidettava ja aika moni voi mennä myös tosi huonoon kuntoon siitä, eli borrelioosi, niin kerro siitä vähän niin kuin perusjutut. Joo, eli sehän on todellakin niin kuin potentiaalisesti tappava pahimmissa tilanteissa. Niin, siinä on hirveätä variaatiota. Toiset saattaa kantaa borreliaa tietämättään. Ja se ei tee heidän elimistö kykenee pitää sen tavallaan kurissa. Toisille tulee semmoinen riuduttava, suurta kärsimystä aiheuttava pitkäaikainen tauti. Ja sitten on joitain, missä se on niin kuin nopeasti etenevä. Siinä on niin kuin kiire tavallaan hoitaa. Sen ongelmat on ensinnäkin, että silloin kun se on tämmöinen krooninen, niin kuin nämä tilanteet, mistä mä puhuin, on se krooninen muoto, niin sitä ei tuolla julkisella puolella pidetä, että sitä on edes olemassa. Eli he katsoo, että se on vain tämmöinen jälkitila, että se borrelia on hoidettu ja sä vaan jälkioireilet. Mä taas edustan semmoista lääkäreiden ja tutkijoiden ryhmää, jotka katsoo, että se monesti siellä ihan oikeasti se borrelia edelleen elää. Ja se on vaan osannut sinne piiloutua tai kaivaa bunkkerit ja muut, että se on siellä niin kuin jämiksissä, niin kuin pysyy siellä ja se vaatii aika isoja toimenpiteitä, että se saadaan sieltä hoidettua. Mutta meillä on siitäkin nyt pitkä kokemus jo ja yrtit tehoa todella hyvin. Mähän alkuun kanssa hoidin sitä antibiootilla, mutta niissä on se ongelma, että jos oikeasti lähdet kroonista borreliaa hoitaa, niin se vaatii 4, jopa 5 antibiootin yhdistelmää todella isoilla annoksilla. Eli se on hirvittävän rankkaa ja monesti elimistö ei kestä. Rasittaa sekä suolistoa että sydäntä, että monia niin kuin sisäelimiä maksaa. Yrtit on ollut siinäkin pelastus, että ollaan pystytty monta sellaista ihmistä auttaa, jotka on saattaneet jo vuosia syödä antibiootteja ilman apua. Eli meillähän ohjataan tuolta ulkomailta tämmöisiä erikoisklinikoilta sitten meille siinä vaiheessa, kun todetaan, että nyt eväät loppuu ja he tietää Astriksen on kuulleet, niin he lähettää meille sitten hoidettavaksi. Ja kerro vielä, mitä siinä oli ne, niin kuin ne oireet, että ihminen voi alkaa epäillä, että kyseessä olisi se borreliabakteeri. Niin mitä ne ensi oireet voi olla? Joo, ihan siinä silloin, kun sä oot saanut sen, niin joko sä oot täysin oireeton, sä et olisi huomannut, että saanut, tai sitten se on saattanut olla niin kuin tämmöinen flunssan tyyppinen
oireilu ja sä luulut, että se oli flunssa ja se meni ja vasta sitten vuosien päästä alkaa todelliset ongelmat. Joillekin he saattaa ihan nähdä punkin tai että heille tulee semmoinen ihottuma iholle, mistä sitten osataan epäillä punkkia. Nämä on tavallaan siinä onnekkaita ne, joille tämmöinen selkeä ihottuma tulee, koska he saattaa jo heti alkuun saada siihen hoidon, joko antibiootit tai meillä on siitäkin kokemusta, että siihen on annettu niin kuin yrttikuuri ja toiminut todella hyvin. Niin sitten tosiaan, jos puhutaan siitä kroonisesta borreliasta, niin yli 90% on voimakas väsymys. Sellainen väsymys, johon ei niin kuin mikään auta. Ja sitten on kivut. Todella monella, varmaan yli 80% on kipuja. Ja ne on semmoisia jänniä, että ne saattaa vähän hyppiä paikasta toiseen. Että yhtenä päivänä se on ranne ja sitten se voi olla polvi ja sitten se on selkä. Voi tulla myös semmoista mielialaongelmaa ja niin kuin semmoiset ne, jotka on Borresta tietää, ja on se tuttu, niin tietää tämän borreraivo tai lymeraivo. Eli tosiaan voi saada semmoisia kunnon raivokohtauksia, jotka itsekin tajuaa, että on nyt ihan ylireagointia, mutta ei tavallaan pysty sille mitään. Ja sitten on unihäiriöt on todella monella, niin kuin saman verran melkein kuin kipuja. Ja semmoinen, mistä paljon puhutaan, tämä brain fog, aivosumo, että ei vaan ei sanat unohtuu, yksinkertaisetkin laskutoimitukset on vaikeita, voi olla vaikea selvitä töissä ja moni pelkää, että onko mä dementoitumassa. Ja sitten voidaan lohduttaa, että kuule, täältä löytyy ihan syy ja kun me ryhdytään sitä hoitaa, niin se häviää. Ei ollut dementtia. Että noi on ehkä ne ongelmat. Sehän on valtavan määrä niitä oireita, sitähän kutsutaan suureksi teeskentelijäksi sen takia, että se osaa näyttää niin monelta muulta sairaudelta, että ihminen on saattanut saada kasaan kaiken näköisiä diagnooseja. Ja heitä heitellään sitten erikoislääkäriltä toiselle, kun tietenkin sydänlääkäri katsoo sydänoireita ja nivellääkäri katsoo niveloireita ja kukaan ei osaakaan katsoa sitä kokonaiskuvaa. Että se onkin tämä yksi asia, joka aiheuttaa niin moneen kohtaan ongelmaa. Ja toi kuulostaakin just siltä, että kuinka vaikeaa varmasti on saada apua. Että varmasti moni joutuu niinku juoksemaan, niin kuin sä sanoit, niinku lääkärille. Että on outoja oireita, mutta kukaan ei saa kiinni, että mistä me oikein niin kuin nyt puhutaan. Joo, varmaan semmoinen ennätys oli meillä yksi kertaa, että hän on 54 eri erikoislääkärillä käynyt ennen kuin sitten tuli meille ja pystyttiin. Mutta hyvin pystytään hoitamaan semmoisiakin tilanteita, mitkä on saattanut olla niin kuin yli 10 vuotta on sairastanut, niin onneksi on paljon tehtävissä ja autettavissa, että ja se voi olla hyvin yllättävää, miten joku lähtee paranemaan, että toisilla kestää pidempään, joillakin se lähtee niin kuin kuukaudessa yhtäkkiä onkin niin kuin suurin osa ongelmista lähtenyt, että se on hirveän palkitsevaa työtä. Siinä mielessä, että mä sanon, että mä en missään saa niin paljon haleja kuin tuolla, kun menee siellä meidän Astriksen käytävällä. Mun mies sanoi, että hän oli tuomassa jotain tavaroita klinikalle, että yksi asiakas kaappasi hänet syliinsä, kun oli niin iloinen, kun oli tervehtynyt. Että hän totesi, että kun hänkin saa haleja täällä. Mutta ei varmaan mikään ihme, jos ajattelee, että ihminen on käynyt 50 lääkärillä ja sen jälkeen vasta saa apua. Niin siinä on varmaan kyllä semmoinen onnellisuuden tila, että kun saa sitä vihdoin ja nimenomaan saa sen diagnoosin, että tietää, että minkä takia nämä oireet on. Joo, se ja siis sehän on monesti, oli se borrelia tai oli se niinku parasiitit, niin se, että jos olet pitkään kärsinyt ja sitten sulle ruvetaan vähän enemmän niin kuin vihjailemaan, että se on varmaan sun nupissa se vika. Ja sitten kun se vihdoin löytyy, niin se on
osin shokki, koska totta kai sä ajattelet, että hei, tämä on ihan oikeasti, niin kuin, ei ole välttämättä aina helposti hoidettava, mutta toisaalta se valtavaa, että vihdoin löytyy. Ja mä en kuvittele näitä asioita, mä en ole sekaisin, tämä on ihan oikea ongelma. Ja sitten me päästään siihen, että jo tälle voidaan tehdä paljon. Et mä en usko siihen, että mä tekisin testejä testaamisen ilosta, vaan nimenomaan siitä ilosta, että pystyy sitten auttaa. Kyllä mä aina niin kuin harkitsen tarkkaan, että jos mä sanon, että joku testi kannattaa tehdä, niin mulla on oikeasti siinä se idea, miksi ja sitten siihen on suunnitelma, että mitä siihen tehdään, jos sieltä tulee löydös. Ja näkee, että tämä borrelioosi ja borreliabakteeri kiinnostaa, niin mehän Marion kanssa ollaan puhuttu siitä, mä en muista koska se oli, mutta joitain summitteja sitten. Se oli, joo. Olikohan se viime kevät, mutta kyllä, käykää katsomassa se. Jos teillä on se vippi, niin tehän pääsette nyt sinne uuteen terveyssummiin, meillähän on ne uudet hienot sivut terveyssummitin sillä vipillä, niin sillä pääset niihin kaikkiin haastatteluihin ja tietenkin sillä VIP-plussalla, eli missä on se Paranne Karitan kanssa -osio, niin näillä molemmilla vipeillä sä pääset niihin kaikkiin vanhoihin haastatteluihin. Ja sitten sä voit mennä sieltä hakutoiminnolla katsomaan vaikka borrelioosi tai sanalla Marjo Valonen, niin sitten sä löydät tosi nopeasti sen haastattelun. Et muistakaa, että se on siellä, eli se tieto on, ja ne ei häviä, eikä vanhene. Joo. Älä, tuosta tuli mieleen. Onko mä se jutellut sulle jo, että mä muistan aina tämän USA:ssa ollut professori, joka on pitänyt aina valmistuville lääkäreille puheen, että muistakaa, 10 vuoden päästä 50% tästä, mitä me ollaan teille opetettu, on osoittautunut virheelliseksi. Että se ainoa ongelma on se, että me ei tiedetä, mikä 50%. Se opettaa sitä, että mun mielestä pitää olla se nöyryys. Se kestää se fakta, että mä tuun olemaan usein, sitten tulevaisuus tulee osoittamaan, että toi oli ehkä väärin. Että kun tulee lisää tietoa, opitaan lisää, niin sitten pitää löytyä se nöyryys ja se toisaalta se uteliaisuus ja into muuttaa niitä. Kyllä. Meilläkin noin mitkä yrttiprotokollat, mitä mäkin olen suunnitellut, niin kyllä ne aina niin kuin vuoden pari välein sitten vähän mä hion niitä ja muutan niitä. Ja mä löysin uuden yrtin ja uusia tutkimuksia ja sitten muutetaan. Et mullehan se on ilo ja se on ihanaa, kun löytyy uutta. Että ei ehkä sitten sovi tämmöinen työ semmoiselle, joka niin kuin, mä oon 30 vuotta sitten oli näin ja sillä vedetään loppuun asti. Ja semmoisiakin on varmaan tosi paljon tutkijoita ja lääkäreitä, että näin on aina ollut ja näin tehdään. Toihan on tosi tervettä ajattelua. Kuitenkin koko ajan tulee uusia tutkimuksia, thank God, ja varsinkin näitä yrttitutkimuksia ja näitä yrttejä tutkitaan enemmän ja enemmän, että koko ajan saadaan lisää tietoa. Niin sehän on hyvä meille. Se on hyvä, ja sitten just se muistaminen, se on muutenkin elämässä niin kuin se, että ei pidä niin kovasti kiinni siitä, että mä oon aina oikeassa ja mä tiedän, ja näin se on, niin kun osaa ottaa sillä lailla, että joo, asiat muuttuu, tieto lisääntyy, ja joo, mäkin voin olla joskus väärässä, mistä mun mies aina on sitten hirvittävän iloinen, jos mä sen sitten menen myöntämään. Joo, aivan, kyllä. Kaikki me voidaan olla joskus väärässä. Hirveän harvoin, mutta välillä. Sitten Ritva kysyy, mennään takaisin tähän meidän pääaiheeseen, että voiko just näitä yrttiuutteita, niin kannattaako ne ottaa ruoan kanssa vai otetaanko nämä tyhjään mahaan ja mitä vinkkejä niin tähän on? Parhaan tehon saat, jos otat tyhjää vatsaan. Eli esimerkiksi niin kuin mäkin otan heti aamulla herättyä, ja siinä puolen tunnin päästä voi sitten syödä. Että ne yrtit, nämä voi kaikki laittaa niin kuin samaan kuppiin. Ja sitten laittaa vettä tai jos haluaa tuoreen mehua, kaipaa siihen, että semmoista makua, niin sitä ja sitten juo. Lasi, se on paras, että se on nimenomaan lasi.
tai tämmöinen keraaminen muki, et ei metalli, koska se on vähän niin kuin niissä yrteissä voi olla yhdisteitä, että ne sitten irruttelee sieltä. Ja tietenkään sitten tämmöisiä pinnotettuja mukia me ei muutenkaan haluta sitten käyttää. Niin. Et mähän itse käytän aina suodatettua vettä, koska mä haluan myös siitä juomavedestä pois näitä jäämiä ja toksiineja ja muita. Mutta vesi yleensä on sitten se hyvä. Et sitten muistaa, että jos laittaa lapsille ja muille, voi olla hyvä tai murrosikäisille, että laittaa vähän sitä jotain just tuoremmehun niin makeeta tai jotain, että menee paremmin alas. Että, vaan niin kuin muistaa sen, ettei tule sit liikaa sitä niin kuin sokeria tuoremmehujen mukana. No mitä sitten, kun ottaa niitä yrttejä, niin tässä samassa kysymyksessä oli just sitä, että jos ottaa niin kuin vitamiineja, jotain antioksidantteja, niin voiko ne ottaa samaan aikaan näiden yrttien kanssa tai esimerkiksi havupuu-uuteen juomaa? Joo, voi ottaa. Että ja siinähän muutenkin, sit jos käy niin sillä lailla, että joskus onkin, elämä ei meekään ihan niin kuin oli suunnitellut ja huomaa, että hups, jäi ne yrtit ottamatta tai että on muuten vaan pakko, että nyt me joutuisin ottaa sen ruoan kanssa. Niin sehän siis ei mene sinällään hukkaan. Että kyllä sä voit ottaa. Että mäkin olen joillekin sanonut, että parempi on, että sä otat, kuin et jätät kokonaan. Että se on vaan, että sä saat parhaimman tehon, jos saatat sen tyhjään vatsaan. Jos esimerkiksi ottaa vaikka sanotaan nakkia tai muuta haluaa ottaa sinne tyhjään vatsaan, niin ne voi ottaa hyvin siinä samaan aikaan. Sitten kerrotaan vielä ottaa muutamia kyssäreitä. Täällä kysytään, että käykö yrtit kun aftoihin, eli suun näihin? Aftoihin. Kyllä. Joo, kyllä. Ja just, että uutteena, niin sehän voi tipauttaa sinne. Että just esimerkiksi oliivilehtiuutetta voisi sinne kokeilla. Monesti niissä aftoissa kannattaa ruveta katsoa, ettei ole gluteeni, joka sitä aiheuttaa. Eli gluteenin poisjätto ruokavaliosta saattaakin hävittää aftat. Lisäksi hammastahnoissa toisilla niin kuin, tietyt ainesosat voi tehdä. Että silloin esimerkiksi Elmex-hammastahna on sellainen, joka voi olla parempi tai jotkut muut vaihtoehdot. Jos ei käytä fluorihammastahnoja ollenkaan, niin se voi olla parempi. Mutta tosiaan se voi löytyä sieltä sitten myös ruokavaliosta siihen aftoihin sitten helpotus. No sitten kysytään, että jos on allerginen ylipäänsä jollekin, niin onko uute yleensä sellaisessa muodossa, että allerginen voi käyttää? Vai mitä meidän pitää niin kuin siinä katsoa? Joo, voi. Voisi vielä tarkoittaa, että puhutaanko ruoka-allergiasta tai jotain. Niin varmaan ruoka-allergia, joo. Voisi kuvitella. Että jos on ihan siis semmoinen, että niin kova allergia, että niin kuin tavallaan anafylaktinen shokki on joskus ollut tai muuta, niin kannattaa olla tarkka. Ja silloinhan voi katsoa, että kun yrtit on, myös voi olla ruoka-aineita, mehän myös katsotaan sitä, että mihin sukuun ja ryhmään yrtti kuuluu. Eli saattaa sitten olla vaikka fiksua katsoa, ettei se kuulu siihen samaan ryhmään kuin se sun allergiaa aiheuttava ruoka. Mutta että paljon meillä ihmisiä käyttää yrttejä, vaikka olisi ruoka-allergioita. Eli se onneksi allergisoiva vaikutus aina pienenee, kun käsitellään. Ja tuossa kun se on sitten uutettu, niin se on onneksi pieni se mahdollisuus. Eli mulla itsellä on paljon allergioita, mutta yrttejä mulla on ollut vaan joku, oliko stevia oli sellainen, joka ajattelin, että taitaa tehdä jotain, jos mä käytän sitä joka päivä, mutta silloin tällöin pystyn ottaa. Mutta jos on vaikeita allergioita, niin pitää olla varovainen ja siinä sitten vaikka just ammattilaisen kanssa jutella ja siinä valvonnassa sitten kokeilla, jos haluaa kokeilla. Kyllä.
Sitten Satu kysyy, että voiko itse vaikuttaa esimerkiksi ruokavaliolla parasiittien tulemiseen ja kehittymiseen elimistössä? Hyvä kysymys. Joo. Se en ole nähnyt sillä lailla, että niin kuin tiedät sä, että olisi semmoinen, että joo, tästähän tulisi turva, kun tätä näin syön. Että semmoisia yleisiä tietenkin niin ruokavaliosta me tiedetään, että just tämä liika sokerin saanti olisi sitten lisättyä teollista sokeria tai sitten niin kuin esimerkiksi tuore mehus niin kuin fruktoosi puolen sokeria, niin se huonontaa sun vastustuskykyä jopa 50%, eli se sinällään altistaa sua vähän niin kuin kaikelle. Mä sanoisin, että semmoista taas, mikä voi suojata, niin se, mikä siellä summit-luennossakin, mä puhuin niistä kurkitsan siemenistä, niin kun niitä voi murskata ja tehdä tahnaa, ja se niin kun toisaalta myös auttaa tappamaan ja myös sit lamaannuttaa niitä parasiitteja. Niin tosiaan monet tämmöiset siemenet ja pähkinät saattaisi, jos niitä pystyy syömään, niin niillä saattaa olla tällaisia vaikutuksia. Et itse asiassa monet parasiittiyrtitkin saattaa olla johdettuja näistä pähkinöistä ja siemenistä. Vitsi, tää tulee niin hyviä kysymyksiä. Kun puhuttiin aikaisemmin siitä cat's clawsta, niin onko se myös syöpään? Mäkin olen kuullut, että se olisi myöskin jotain syöpäsoluja tai opavaa. On, että siitä on tutkimusta. Sehän olisikin ihan oikein hyvä juttu tuokio aihe nämä, mitkä yrtit on semmoisia, joista löytyy tutkimuksia syövän suhteen. Joko ihan niin kuin hoidon apuna ja tukena tai sitten niin kuin ennaltaehkäisevässä mielessä. Että kyllä. Kyllä, että se on todella erinomainen yrtti se cat's claw. No niin, sullakin on. Joo, ihan samanlainen villakoira kuin sulla. Sitten hei, Nelle sanoo tai kysyy, onko lymfosytooma automaattisesti borrelioosi? Lääkäri määräsi minulle antibiootit, otin myös paikkal, skalkappi näitä tippoja. Niin onko se borrelioosi, lymfosytooma? Ei se ihan niin kuin suoraan voi sanoa, että kyllä sitä tilannetta voisi muutkin aiheuttaa. Et siinä mielessä kannattaa sit katsoa myös sitä, että onko se testattu. Ja muutenkin mehän käytetään semmoista erikoistestiä siellä borrelia, niin kuin tämmöinen ELISPOT-testi, jolla me voidaan ihan oikeasti seurata sit sitä hoidon tehoa. Ja niitä veriarvoja seurataan, että mehän halutaan sitten ne kaikki veriarvot, niin kuin, että ne korjaantuisi. Niin, ei voi ihan suoraan niin sanoa, että kannattaa sitten katsoa muitakin, ainakin jos tuntuu, että ei sitten riittävästi parane. Eija laittaa, että sisko vietiin pakkohoitoon, kun meni lääkärille valittamaan syyhypunkeista. No onpa erikoista. Ne on niin kuin todella yleisiä, siis todella todella yleisiä, että niitä on kyllä paljon. On, eikös nyt ollut taas, oliko Espoossa että on monella koulussa ja tyypillisesti just niin kuin lääkkeet on sieltä loppu, niin. Joo, että kyllähän näitä on. Ja sitten kun siitä voi jäädä sitä jälkikutinaa, että en tiedä, onko sitten leimattu luulosairaaksi, kun on koko ajan syyhyttänyt, mutta eikä selvästi näy syytä, mutta et kun siihen voi jäädä semmoinen niin kuin epätasapaino sinne elimistöön, niin sitä pystyisi sitten niin kuin yrteillä korjaamaan. Ja tässä just jengi laittaakin, että et voi nähdä painajaisia näistä, että ei ruveta liikaa ajattelemaan, niin kuin minkä näköisiä nämä kaikki ötsiäiset. Joo, se voi olla viisaampi. Munkin täytyy aina, kun ruvetaan, jos tuolla laittaa, niin kun laitetaan lähikuvia kaikista näistä ökkömönkiästä, niin yleensä mä aika nopeasti sieltä menen ohi. Kyllä. Hei, vielä otetaan ihan muutama kyssäri. Arja kysyy, että auttaako yrtit myös lymen tautiin siihen viruksen aiheuttamaan?
Niin, siihen virus, joo, kyllä, siihen viruspuoleen, eli se tavallaan se lyme, katsotaan, että se on se bakteerin aiheuttama, mutta sitten on niin kuin myös se virustauti, mitä niin kuin punkit saattaa kantaa, niin kyllä, yrttejä siihenkin. Eli kyllähän näistä kaikista viruksista löytyy tutkimusta, että mitkä yrtit niihin voisi auttaa ja tehota. Mutta mähän yhdistän, niin kuin sanotaan, jos sanotaan, että on länsimainen tämä lääkehoito ja sitten on tämä yrttihoito, niin mähän yhdistän, että jos sulla on niin kuin semmoinen, niin kuin, näistä joissakin viruksissa voi olla tosi akuutti tilanne ja sä tarvit niin kuin oikeasti sairaalahoitoa, niin ilman muuta sä haet sen hoidon ja nämä yrtit on sitten siihen tukemaan ja auttamaan yrtithän on erinomaisia sit varsinkin just tämmöisissä pitkittyneissä tilanteissa. Et toki niitä tuolla muualla käytetään akuuttitilanteissakin, mutta täytyy sanoa, että jos jossain tämä länsimainen lääketiede on hyvä, niin se on kyllä näissä tämmöisissä nopeissa akuuteissa tilanteissa, jossa tarvii niin kuin hyvin nopeasti apua, niin kyllä se kaikki keinot kannattaa ottaa käyttöön. Hyvä. Hei, pitäisikö meidän pitää tässä vaiheessa arvonta? Kaikkia kyssäreitä ei keretty menee, mutta sehän tarkoittaa sitä, että me otetaan Marjo tänne vielä uudestaan liveen joku päivä ehdottomasti ja jatketaan sitten näillä vähän samoilla teemoilla. Juu. Oli tosi mielenkiintoista. Miksi tämä niin mielenkiintoista jälleen kerran? Ja huikeita kysymyksiä. Haluatko Marjo valita sieltä voittajan, joka voittaa nyt sitten tämän matkapaketin, eli pitää sisällä, oliko se 3 yrttiä? Tämä on 3 yrttiä, joo. Eli se oli se Artemisia, nyt se Cat's Claw, mistä puhuttiin, ja sitten se Fenkoli. Yes. Joo, voit ruveta scrollailemaan. Onko hiiri? Ja saat poimia. Ja muistakaa, että hei, nämä kaikki nämä yrttipaketit ja kaikki nämä, mistä ollaan puhuttu, niin näitä on siellä meidän yhteistyökumppanin, eli Hyviksen, eli hyvinvoinnin tavaratalon siellä verkkokaupassa löytyy nämä kaikki paketit, eli ei mitään hätää. Ja siellähän muutenkin Hyviksellä on ihan mahtavia tarjouksia meneillään, niin sinne kannattaa sitten pistäytyä, jos olette kiinnostunut näistä yrteistä. Ihan huikeita. Itsekin olen käyttänyt siitä asti, kun Marjo on ensimmäisen kerran näin, niin eihän tästä voinut mitään muuta kuin hurahtaa näihin yrtteihin. Ja voittaja on Linda Majoinen. Hyvä. Onneksi olkoon Lindalle lähtee reissupaketti. Ja mitä mun piti sanoa? Niin, kun tässä joku kysyy, että mistä sut löytää, niin Astris Klinikka ja ilman mitään lähetettä, eikö niin, että pääsee vaan tuleen. Joo, että se mun täytyy valitettavasti sanoa, että mun vastaanotto on kovin täynnä, että tällä hetkellä en pysty uusia ottamaan, mutta meillä on onneksi nämä meidän ihanat yrtti- ja ravintoterapeutit, hehän osaa nämä yrtit käyttää. Ja laittaa. Ja meillä on vielä sitten kans, me pidetään niin kuin aina semmoisia yhteispalavereita, missä voi sitten tuoda näitä. Multa he saa kysyä myös sitten, että jos tulisi sellainen vastaa, että kaipaa lisätietoa. Eli me aina tehdään sitten yhdessä ja tiiminä. Että kun tulee sinne, niin saa koko tiimin. Sehän on ihan parasta. Siitähän me ollaan aina puhuttu, että me tarvitaan, potilaat tarvitsevat sen niin kuin koko tiimin. Että siellä on vähän niin kuin eri näkökulmia. Se on se, että meillähän on ihan mahtavaa, kun esimerkiksi mukaan liittyy Anita Vasik, joka oli syksyllä mun mielestä Summitissa. Että katsokaa Anitankin. Niin hän on tehnyt niin kuin tutkimusta ja kaikkea. Että se on upea ollut päästä niin kuin, että kun pääsee jakamaan sitä, että ahaa, mitä sä oot niin kuin matkallasi ja opiskeluissasi ja työssä oppinut ja mitä mä oon sitten, ja sitä niin kuin jaetaan niitä kokemuksia, että kyllähän se on se työ, joka opettaa, se on nämä meidän asiakkaat ja potilaat, jotka opettaa. Mut hei, nyt mä kerron teille, ketä on huomenna. Varmaan tiedättekin, mutta vielä kertailen täällä itsellenikin. Eli huomenna puhutaan kivuista, säryistä ja väsymyksestä. Eli se on huomisen tiistain teema. Meillä on lääkäri Ville Pöntynen. Sitten on ihana Satu Tuomisto,
puhuu nimenomaan väsymyksen ja uupumuksen selättämisestä. Mindfulness-ohjaaja ja kouluttaja Aleksi Litovaara, Fibromyalgia-yhdistyksen puheenjohtaja Ilina Karenius, musiikin maisteri, äänitaiteilija, valmentaja Merja Valve, äänen ja musiikin parantava voima. Ja sitten on Sanna Peiponen, joka myöskin työskentelee siellä Astrid-klinikalla. Eli puhutaan sitten väsymyksen yhteydestä viruksiin. Ja sitten on ihminen tavoittavissa terapeutti Veli-Matti Anttila, krooninen kipu ja sen psykologiset hoitomenetelmät. Ja sekä sitten lääkäri Olli Sovijärvi, eli unen, syvän unen optimointi. Mm. Eli nämä on sitten huomisen listalla, että huhhuh. Hyviä aiheita. On todella hyviä. Ja sitten täällä joku kysyi tästä VIP, kun nythän meillä on se uudistunut Terveyssummitin uudet sivut, ja siellä siis on se VIP ja VIP plussa, ja se VIP tarkoittaa sitä, että pääsee kaikkiin näihin, kaikkiin tämän 10 kauden, kaikkiin haastatteluihin, ja siellä on vaikka ja mitä, siellä on Health Adventures ja muita näitä niin kuin alkuperäissarjoja, ja VIP plussa on sitten se Paranne Karitan kanssa, eli sinne tulee sitten nimenomaan paranemiseen, että kun lähdetään paranemaan, niin siellä on muun muassa Marion haastatteluja, siellä on lääkäreiden, funktionaalisten ravitsemusterapeuttien haastatteluita, tulee vähän joogaa ja siis tietoa, että sitten kun on jotain ehkä meneillään ja haluaa parantua, niin se on semmoinen positiivinen vertaistukiryhmä, eli se on VIP plussa. Ja kun täällä kysyttiin, että koska se alkaa, niin se on alkanut ikään kuin jo, eli sinne vaan, ja paraneminenhan on koko loppuelämän juttu, eli se on ryhmä, joka vaan jatkuu ja jatkuu ja jatkuu, eli sinne mukaan ehdottomasti kaikki. Joo, se on tärkeää. Niin. Ja kun se on erittäin tärkeää, että saada sitä tukea, että on muitakin ja voi jakaa sitä ja tietää, että nämä ihmiset ymmärtää. Niin, just toi. Nämä ihmiset ymmärtää. Joo. Tärkeää. Mutta hei, kiitos kaikille. Kiitos meidän ihanat heimolaiset, kaikki tyypit, jotka olitte täällä tänään. Ja huomenna jatketaan sitten liven parissa kello 19. Yes. No, ei muuta pirteänä aamuun katsomaan jälleen sitten tiistain haastatteluita. Yes. Niin, se on tarjottu. No niin.